Asiantuntijaselvitysten mukaan 90% suomalaisista naisista pitää minua seksipetona. Sori, mun moka. Keksi tämän luvun ihamasta päästä, mutta se kuulosti hyvältä. Hallintarekisteri on aiheuttanut tällä viikolla älytöntä keskustelua. Siis hallintarekisteri. Mun mielestä hienointa tässä on se, että niin kun sekä toimittajat että varmaan joku tavallinen kansalainenkin on mennyt googlaamaan, mitä tarkoittaa hallintarekisteri, mitä tarkoittaa ylipäätään osakesijoittaminen, koska eihän suomalaiset sijoita osakkeisiin. Suomalaiset sijoittaa siis pieniin yksiöihin ja ylihintaisiin asuntoihin, mutta ei osakkeisiin lainkaan. Kun katsoi esimerkiksi ministerien osakesijoituksia, niin siellä oli pari, jolla oli jonkun verran edes niitä. Erittäin mielenkiintoista. Mutta miten tämä hallintarekisteri, joka nyt siis on käytössä muualla Euroopassa paitsi Suomessa, niin miten se vaikuttaa siihen, että pystyykö nyt rikkaat jemmaamaan rahaa paremmin, nehän on aina pystynyt ja pystyy nykyäänkin, vai onko tämä vaan niin kuin hyvää soraa sosialismin rattaisiin ja päästään vihdoin läntisen markkinatalouteen? Hyvää huomenta, Jari Hanska. Huomenta. Siis sä oot vaarallinen mies. Jaha. Siis sillä tavalla, että sä et ole vaarallinen niin kuin sen takia, että sä heittelisit Coca-Colaa kenenkään naamalle, koska sulla riittää argumentit. Eduskunta näytämän käsikirjoittaja. Ja et päässyt valtiovarainministeriön tällaiseen hallintarekisteritiedotustilaisuuteen sen takia, että se oli jotenkin niin vaarallinen. Mikä tässä hallintarekisterissä nyt on kaikkein pahinta? Ja siinä, että se menisi läpi. Mun mielestä siinä on keskeiset ongelmat liittyy siihen, että jos me ajatellaan, että me ollaan tällainen läntinen demokratia niin, ja vaalitaan avoimuutta, niin se heikentää avoimuutta näiden osakeomistusten kohdalta. Ja sitten jos ajattelee, että markkinat toimii parhaiten silloin, kun kaikilla on se sama maksimaalinen tieto tavallaan markkinoista käytettävissä, niin meillähän on hyvä systeemi siinä mielessä, että itse asiassa me pitäisi päästä eroon myös ulkomaalaisista hallintarekistereistä. Siis tällä hetkellä meillä on sellainen hallintarekisteri, että ulkomaalaiset osakeomistajat voi käyttää sitä Suomessa, ja sitten tämä sama systeemi on käytössä kaikissa Euroopan maissa. Onko ne niin dajuja siellä, että ne ei tajua, miten nerokas tämä meidän niin kuin pohjoismainen sitähän systeemi? On itse... Tai nimenomaan suomalainen systeemi, koska sama systeemi, tämä hallintarekisteri on Ruotsissa ja Norjassa ja Tanskassa ja tuolla. Joo, sitten on muutamia EU-maita, missä on myös tämä niin kuin hallintarekisteröintikielto. Mun mielestä tätä Suomen järjestelmähän kannattaisi nimenomaan lobata tuolla maailmalla, koska nyt on esimerkiksi G20-maat toivo viime vuonna, että päästäisiin niin kuin eroon tästä niin kuin pitkistä omistajaketjusta, että pystyttäisiin selvittämään se esimerkiksi osakkeiden tämä todellinen omistaja. Mm. Ja kun se alkaa olla aikamoinen ongelma tämmöisessä niin kuin nykyisessä maailmassa, kun tämähän on tämä hallintarekisterin juonta. Mikä ongelma siinä on? Miksi meidän täytyy tietää, kuka omistaa osakkeita? Siis onko osakkeenomistajat jotenkin lähtökohtaisesti epäilyttäviä? Siis nyt kun puhuttu vaikka maahanmuuttajien rikoksista, niin mä oon sitä mieltä, että niin kun ei missään nimessä pidä kertoa mitään etnistä taustaa tai muuta, koska siis sehän tarkoittaa sitä, että niin kun pidetään ihmisryhmiä epäilyttävänä. Minkä ihmeen takia niin kun osakesijoittajat on epäilyttäviä, niistä suurin osa konnia? Siinä on muutamakin syy, jotta verottaja pystyy keräämään verot silloin, kun ihmiset saa esimerkiksi pääomatuloja ja näin poispäin. Pystytään niin kun hoitamaan tämä niin kun verotus. Mm. Ja sitten toinen on tämä yleisöjulkisuus. Et esimerkiksi toimittajat pystyy käydä tsekkaamaan, että hetkinen, mitäs meidän pääministeri omistaa. Niin on, pääministerin kohdalla tämä ei tällä hetkellä onnistu, koska hän on kapitalisaatiosopimuksen kautta salannut nämä. Niin, se on mahdollista nytkin täysin laillisesti. Kyllä, se on täysin laillista. Mutta et pystytään selvittämään, onko esimerkiksi sulla ministerillä omistuksia sellaisessa hankkeessa, mihin hän niinku omalla itse ministerin lainsäädäntöprosessin kautta vaikuttaa. Niin toi jääviyshomma on erittäin oleellinen. On se oleellinen, että onko ministerillä omistuksia jossain tai jollain muulla poliitikolla niin, jossain, mistä hän päättää. Heikki Pursiainen, hyvää huomenta. Huomenta. Sä edustat ajatuspaja Liberaa ja kerrotaan vähän, että se on tämmöinen niin kuin markkinataloutta kannattava ajatushautomo, jossa haudotaan siis kostoa sosialismille ja korporatismille ja kaikille muulle. Siis ei missään nimessä tämmöiselle niin kuin kokoomuksen usein suosimalle kaverikapitalismille, vaan siis markkinataloudelle. Mutta jos sä katsot hallintarekisteriä, tätä mitä nyt ehdotetaan, niin mikä olisi se parannus sun mielestä markkinatalouden kannalta? No siis ensinnäkin mun mielestä hallintarekisterihommelihan on ihan ristetty nyt täysin hallinnasta, että siinä on kysymys melko pikkusesta asiasta ja siinä hyötynähän olisi se, että kilpailu täällä osakevarastointimarkkinoilla, miksi sitä nyt kutsuu, niin jonkin verran lisääntyisi ja sitten siinä olisi ehkä pienenä huonouden puolella tämä jonkinlainen avoimuuden väheneminen. Ja nyt tietysti, jos tätä asiaa olisi järkevästi ajateltu, niin olisi tehty joku analyysi siitä, että
no nämä hyödyt on nämä, se on suurin piirtein tämän arvosta, nämä haitat on nämä, se on suurin piirtein tämän arvosta. Ja sitten olisi päädytty johonkin tämmöiseen järjelliseen lopputulokseen. Mm. Mutta mietitään ihan niin kuin vapaan markkinatalouden kannalta, ei puoluepoliittisesti. Sä et esimerkiksi ole itse äänestänyt kokoomusta koskaan. Viimeksi äänestit, kun olen piraattipuoluetta. Näin mä joo, näin taisi mennä, joo. Niin, että sä et ole mikään niin kuin tämmöinen vanhan isojen puolueiden porvaripuolueiden kannattaja. Mutta mikä siinä niin kuin olisi parasta markkinatalouden kannalta? No siis markkinatalouden kannalta on aina parasta, jos on kilpailua ja tämä nykyinen järjestelmä... Niin, mutta se tarkoittaa kilpailua vähän... tässä säilyttämisessä, kyllä, mikä nyt on siis tällä euroklearilla, joka on... Mutta mä korostan sitä, että se ei ole kyse kovin suuresta asiasta, että meillä on paljon suurempia kilpailuongelmia Suomen markkinoille, että tämä asia ei ole kovin jännittävä. Mä soitin tutulle pankkirille niin kun kuukausi sitten ja yritin selvittää, että mistä tässä on kysymys, ja sähköposti tuli vastaus hohojaa. Eli se on pankkirille aika yhdentekevä. Se on aika suurelle osalle ihmisistä aika yhdentekevä. Minkä ihmeen takia tämä on koko... Pankithan on tässä ainut niin kuin semmoinen selvästi niin kuin hyötyä saava osapuoli, että pääsi tähän niin kuin markkinaan mukaan. Ja siis kun puhutaan tästä monopolista, niin pitää muistaa, että arvopaperikeskus eli Euroclear Finland, niin se oli aikaisemmin meidän pankkien omistama. Mutta he myivät tämän belgialaiselle yhtiölle. Ja jos tänne haluttaisiin kilpailua, niin mikäänhän ei estä sitä, että pankit perustaisi vaikka oman arvopaperikeskuksen. Mun mielestä, ja sitten kun no vasta-argumentti on aina se, että se on niin kallista se perustaminen. Mutta toinen vaihtoehto on se, että pitäisi alkaa miettiä sellaista vaihtoehtoa, sama kuin matkapuhelinverkoissa, että laitetaan Euroclear Finland vuokraamaan jollakin tavalla sitä omaa niin kuin kapasiteettia tarjota näitä palveluita. Kyllähän tämä niinku kilpailu lisääminen on mun mielestä ihan ehdottomasti hyvä juttu. Kysymys on siitä, että onko nämä avoimuudelle mahdollisesti koituvat ongelmat. Kukaan ei ole mulle niin kuin antanut mitään järjellistä arvioa siitä, että kuinka suuria nämä ongelmat on. Mitään kvantitatiivista arvioa siitä, että mitä seuraisi. Ei tosin ole kukaan antanut myöskään niistä kilpailuhyödyistäkään. Tässä puuttuu täydellisesti tällainen niin kuin analyyttinen ote tähän kysymykseen. Katsotaan, mitkä on hyödyt, mitkä on haitat ja funtsitaan sitten. Miksi valtiovarainministeri Alexander Stubb on hirttäytynyt näin pieneen asiaan? No, se todellakin on tosi pieni asia, joka ei näytä olevan esimerkiksi suomalaisille sijoittajille. Todellakin aika vähän kyllä sinänsä, mutta ei näytä olevan merkittävä asia. Sitä tämä on todella hämmentävää, koska... jos ajatellaan niin kuin Finanssialan keskusliitto, jonka hallituksen puheenjohtaja Reijo Karhinen, joka on siis OP-ryhmän toimari, niin kyllä minua hämmästyttää, että kun hän ilmoittaa, että ei tämä ole mikään ykkösprioriteetti. Ja heidän oma niin kuin etujärjestö, jonka hallituksen puheenjohtajana on, niin on tätä voimakkaasti lobannut. Ja VM:n kanta, eli valtiovarainministerin kanta on suht samantyyppinen. Isot pankit ei varmaan, isoille pankeille tämä varmaan onkin vielä niin kuin, niille kaikki tällaiset kysymykset sääntelystä ja muusta, niin ne on aika pieniä isot pankit kysymyksiä. Isot pankit tällä hetkellä tekee Suomessa todella poikkeuksellisen hyvää voittoa. Niin eihän niille kannatakaan heiluttaa vedettä. Että tietysti tämä, jos se markkinatalous lisääntyisi, niin sitten se saattaisi tehdä pienempiä toimijoita. Ja sitähän nämä isot pankit eivät halua. Me jatketaan tähetykseen. Jopa niin, että tamperilaiset kommunistinuoret, jota ilmeisesti on vielä olemassa. Se on ihan makeata, että niitä on olemassa niin kuin tämän yhteiskunnan monimuotoisuuden kannalta, mutta siis he eilen heittivät ylikansallisen Coca-Cola-komppanyn tuotteita valtiovarainministeri Alexander Stubbin päälle. Ja onneksi mitään vakavaa ei sattunut, mutta kaikki järkevät ihmiset varmaan niin kuin tuomitsevat tämmöisen toiminnan. Mutta Alexander Stubb on joutunut hillittömään höykytykseen tämän hallintarekisteriasian takia. Siis pienen asian, joka oli tarkoitus siinä sivussa niin kuin leikkausten ja muiden välissä varmasti niin kuin sluivailla läpi. Ja se on mielenkiintoinen juttu. Siis valtiovarainministeri on halunnut tätä jo 90-luvun lopulta. Mä luin esimerkiksi Suvi-Anne Siimes vuonna 1999, joka oli siis Vasemmistoliiton puheenjohtaja-ministeri, niin silloin oli ajamassa tätä lakia jo. Hän on tosi myöhemmin järkiintynyt ja porvarillistunut, mutta siitä huolimatta. Mutta katsotaan, mitä Alexander Stubb siis sanoi, kun hän pyysi anteeksi tätä mokaansa, minkä hän teki lukujen suhteen. Haluan vielä kerran, mitä nöyrimmin pyytää anteeksi viime viikolla eduskunnassa tekemääni virhettä, jossa vahingossa käytin prosenttilukua, jota ei ole olemassa. Se virhe on vain ja ainoastaan minun. En missään nimessä halunnut tahallisesti johtaa tässä kysymyksessä ketään harhaan. Mistä sä luvun? Ihan omasta päästä, eli se oli täysin virheellinen.
omasta päästä tuli luku 90%, ja sitä nyt on tässä vitsailtu ja pyöritelty. Mutta pointti on se, että on kuultu asiantuntijoita, ja niistä suurin osa on ollut sitä mieltä, että hallintarekisteriä, joka on käytössä siis muualla EU:ssa, niin ei Suomeen pidä ottaa mukaan ja käytäntöön. Esimerkiksi poliisia ja verottajaa sitä mieltä. Mutta Jari Hanska, mitä nyt jos poliisilla ja verottajalla olisi esimerkiksi oikeus kuunnella sun puhelinta ja lukea sun sähköpostia, ja sitä oltaisiin ottamassa pois niiltä, niin totta kai ne vastustaisi sitä. Siis tietysti ne vastustaa. Tuo on vähän löysä vertaus. Niin, mutta siis mä tarkoitan sitä, että tietysti ne vastustaa, kun niiden oikeuksia vähennetään. Ei se nyt kovin välttämättä niin löysä vertaus ole, koska mä en usko, että sä kannatat mitään muita poliisin ja verottajan lausuntoja, mitä ne on antanut erilaisissa lainsäädännöissä, paitsi kenties tätä yhtään. Kyllä aika laajasti, varsinkin jos niinku suurin osa viranomaisista ja myös sitten niinku, esimerkiksi journalistit ja monet, Transparency ja tämän tyyppiset, kun se on niin laaja pohja nyt, mistä se on kyse. Ja ainoastaan niinku finanssialan lobbarit on tämän niinku lakihankkeen taustalla ja tukee tätä hanketta. Kilpailuviranomaisethan kannatti tätä. Joo, mutta nehän tarkastelee tätä, niinku, heillä ei ole tiedonsaantiin liittyvää niinku, kysymystä tästä. Kiinnostaa tämä vapaa kilpailu, niin, eli vapaa kilpailu. Markkinatalous. Niin, mutta mun pointtihan onkin se, että se on niinku vaakakupissa on nämä molemmat asiat. Sitten kuitenkin mä haluan uskoa vilpettömästi siihen, kun valtiovarainministeri sanoi, että tämä tois Suomeen lisää vaurautta. Se tois Suomeen lisää osakkeen omistajuutta ja muuta. Uskot sä esimerkiksi tähän markkinatalouden kannattaa, että se tois? No, voisin se jonkun verran tuoda sitä, mutta tuskin, mitään, tuskin se niinku räjäyttäisi niinku suomalaista kansankapitalismia tai mitään sellaista. Mutta olisihan se tietysti kiva, jos olisi joku arvio siitä, että kuinka paljon, niin sit me voitaisiin pohtia sitä, että miten nämä Jarin avoimuuskysymykset, niinku, miten, kuinka monta euroa niin kuin hyötyjä me saataisiin versus sitten nämä ongelmat, jotka nekään nyt ei ole kovin järkyttäviä. Mutta niin tässä samassa kyselytunnin keskustelussa niin Stubhan totesi, että Suomesta lähtee pääomat, Suomesta lähtee työpaikat. Aikamoiset infernaaliset kuvathan onnistui sitä maalaamaan, jos tätä ei hyväksytä. Mutta kun katsoo, että mikä ne selvitykset on, että mitkä sen vaikutukset on, Osakesäästäjien keskusliitto on sitä mieltä, että meidän sijoittajien kustannukset saattaisi jopa nousta, jos haluaa käyttää esimerkiksi yhtiöoikeudellisia oikeuksia. Eli saattaa itse asiassa tulla piensijoittajille ja tavallisille sijoittajille kalliimmaksi tämä. Ja sitten myös sijoittajat menettää omia oikeuksia. Ja sitten kun Aamulehti oli yrittänyt kysyä, että mihin tämä perustuu tämmöinen luku, että 30-80 miljoonaa taisi olla se, nämä niin kuin tästä saatavat hyödyt, niin valtiovarainministeriön virkamies oli todennut, että arvio. Niin, Mihin tämä perustuu? Kun puhutaan vaikka harmaan talouden ehkäisystä ja muista, niin nekin on aina perustelut, niin kuin tämmöisiä hatusta heitettyjä lukuja. Ei, no niissä on kuitenkin, meillä on olemassa tämä vuoden 2011 eduskunnan tarkastusvaliokunnan tilaama selvitys harmaan talouden mittaluokasta. Ja se on ehkä tarkimpia, mitä tähän hetkeen on tehty. Ja se on ehkä synkeimpiä juttuja, mitä tähän asti on tehty. Siinä on niin kuin ne harmaan talouden arviot, niin ensinnäkään niissä kokoluokissa niin ei ole mitään järkeä. Ne yleensä ottaen, koska ne menetelmät, mitä on käytetty, on niin huonoja. Ja toinen asia on se, että harmaan talouden koko on aivan yhdentekevä seikka, koska ei se harmaa talous ole sellainen, että me ruvetaan vaan verottamaan sitä. Ja niin siis tätä taloudellista aktiviteettia, mikä aina lasketaan, niin sitä ei tapahtuisi. Niin, nimenomaan. Eihän se nollaannut sillä, että siihen verottaja, että se siirtyy niin kuin tavallaan paloisan talouden piiriin, että se siirtyy niin kuin verojattavaksi. Kyllä, no totta kai se on sama juttu kuin, että jos verotus aikaansaa sen, että ihmiset tekee vähemmän töitä, niin ei se ole sillä tavalla, että meillä on tämmöinen mieletön työpotentiaali, tämmöinen rahaverotuspotentiaali, että jos ihmiset tekisi niin paljon töitä, jota ne tekisi, kun vero on nolla. Tämä on täsmälleen sama asia tässä harmaassa taloudessa. Se, että me tiedetään, että se on 7 miljardia, ei tarkoita, että on joku maaginen konsti, jolla se 7 miljardia saadaan pois. Miltä nyt tuntuu, että tämä nyt näyttää siltä, että rasisteja hyysäävä populistipuolue perussuomalaiset näyttää nyt torppaavan tämän hallituksessa. Sehän on tässä kaikkein kiinnostavinta, että onko tämä nimenomaan se hanke, minkä perussuomalaiset sitten valitsee niin kuin kaataakseen. Tällä hetkellä näyttää siltä. Niin, mutta tämähän on todella erikoinen tilanne, että kun katsoo, että minkälaisen hallitusohjelman he esimerkiksi on hyväksynyt, niin sehän on
kun se sisältää niin paljon aivan päinvastaisia hankkeita kuin mitä, mitä hän on äänestäjille luvannut. Niin, niin, tämä on heille helppo tie torpata tämä, niin sitten voidaan niin kuin sallia leikkauksia moneen paikkaan, mihin he, mitä heidän kannattajat eivät pidä. Hei, niin. Kiitos tästä, äärimmäisen mielenkiintoista.